Tervehdys arvoisat katsojat. Lähdemme tässä Kaustisen S-Marketin kohdalta ja Depoilin kohdalta. Mä nyt ajan tosta pienen lenkin, niin en mene vielä tuohon isolle tielle. Eli Kaustiselta lähtö ja matka suuntautuu Evijärvelle. Eli tässä on nyt tämä Depoili ja mennäänpä tuosta. K-Marketti olisi siinä. Ja mistä sitten mennään täältä? Juu, hyvää huomenta vaan. Ja tässä mennään. Tässä on kampaamo ja lähi Tapio Sievinliike, Kupilan autokoulu IKH ja Kaustisen pizzakebappi. Kyllä vaan. Eli Kaustisen keskusta tässä nyt aika tällä tavalla. Kappelin grilli ja niin päin pois. Ja juu, tosiaan Evijärvelle nyt meno. Tätä en ole tullut kuvanneeksi, mutta tänään oli tarkoitus kuvata tämä. Evijärvelle 29 ja oikealla on Neste Kaustinen. Eli tästä menemme tähän suuntaan. Tuossa luin matkalla, että loistava aamupala 12,5, niin en tiedä tarkoittiko tätä Kaustisen nestettä, mutta sanotaanko näin, että ehkä mulla olisi pieni eriävä mielipide siitä loistavasta aamupalasta. Mutta onpa aamupalojen hinnat noussut. 12,5 €, niin lounaan hinta aamupalasta, niin en tiedä. En oikein tiedä. No tietysti jossain paikassa on todellakin se aamupala niin kuin lounaan veronen, mutta ei se kyllä ihan joka paikassa ole. Ja ainakaan tässä Kaustisella se ei ole tuossa Nesteellä. Olen siinä muutaman kerran käynyt, mutta jos se tarkoitti jotain muuta paikkaa, en tiedä. Mutta aikaisemmin siinä kyltti oli kyllä tuon Kaustisen Nesteelle ja maksoi 10 silloin ja nyt 12,5. Raju nousu tullut siinä. Mutta eipä se minun asiaa miettiä sitä, en ole siihen nyt pysähtynyt ja en tee sitä aamupalaa, että jos se aamupala kaupaksi käy, niin hintahan on kohdillaan. Jos maistuu, niin silloin sekin on kohdillaan, eihän siinä mitään. Väli tulee mietittyä vaan, että kun mä suunnittelen pysähdyspaikkoja, niin euron erokin saattaa olla sitten hyvin ratkaisevaa. Mutta nämä on minun näitä tyhjänpäiväisiä lässytyksiä. Niin 13 astetta olisi lämmintä. Kello on 8:50 eli hieman ennen 9 ollaan liikenteessä. Eli lähdin tälleen vähän aamusta ajeleen ja ihan kiva kelihän tässä on. Ja tosiaan 13 astetta lämmintä näin elokuisena aamulla. Ja nyt me tulemme pois hetkinen, mennään Pohjanmaan puolelle ja Kruunupyy. Keski-Pohjanmaalta poistumme ja tuossa olisi Teerijärvi. Eli mulla oli ajatuksella, että mä kuvaisin myös tuon Teerijärven, mutta sitten mä rupesin miettimään, että matkaan sinne tulee toi 8 kilometriä, niin se olisi vähän eri suuntaan, niin mä jätin sen nyt sitten väliin tällä kertaa. Kyllä mä sen joskus varmaan kuvaan, jos sattuu sille päälle, mutta tällä kertaa se jäi kuvaamatta. Kauhavalle 6,8, Evijärvelle 2,6. Joo, Keski-Pohjanmaalta tulimme Pohjanmaan puolelle ja Tai se taitaa olla Etelä-Pohjanmaata tästä kai jo. Rajat on vähän häilivät. En tiedä miten ne aikoinaan on vedetty ne rajat, mikähän sen on aina vaikuttanut, kun keskelle mettääkin vedetään. Ja
Joskus siinä ei ole mitään palstoja edes. Siinä on joku rukoushuone, tai ainakin risti siinä oli. Noita rukoushuoneita Pohjanmaalla on kyllä, että köyhän miehen kirkko. 70 rajoitus. Tie on ihan ok. Mä en kyllä erityisesti tykkää tästä pätkästä. Tässä on sen verran mutkaa tässä matkalla, mutta menköön nyt näin. Nythän on kova puhe siitä, että pitäisi Schengen-alue pistää rajat kiinni, mutta ainakaan täällä suunnassa ei ole mitään pakolaisrynnäkköä. Se on selkeä. Juhlatalo Ukko Hjalmar. Ukko Hjalmar. Varmaan ollut paikallinen suuruisuus joskus. Joku katsoja voi kertoa, kuka on Ukko Hjalmar. Se alkaa H:lla. Muuten Jalmari, mutta se alkaa H:lla. Ukko Hjalmar. Ja tässä on Jupsiöpakka. Eli tää on siis ruotsalaista alueesta ilmeisesti. Joo, täällä on tieviitatkin ensin ruotsiksi ja sitten vasta suomeksi. Eli tää on ihan på svenska tää alue kyllä. Joo, siinäkin on Vääkeni ensin ja tie alla. Joo, tämmöstä tää on. Tässä on tämmönen, katsotaan milloin tiet taas normalisoituu. Tässä on Vääkeni vielä ensin. Onko tossa vaan tommonen pieni kylä, mikä on po svenska ja sitten muut. Siinä oli Vääkeni vielä ja muuttuu sitten taas suomen kielelle. En tiedä, kallista kikkailua tollanenkin on. Ei kai siinä rahaa on. Siitä pääsis Teerijärvelle. Lapsuudesta muistan tän Teerijärven, en kyllä tiedä miksi. No ei tästä pitkä matka kyllä Räyrinkiin oo, mutta kuitenkin jostain se on jäänyt mieleen, että tuttu nimi. Vääkeni menee vielä Teerijärvellekin. Evijärvelle noin 20, Kauhavalle 68. Ai tässä on vielä ruotsinkielinen paikka. Högnappa. Oh yeah. Högnappa City. Högnappa City boys. Eikö se Teuvo Luomani laulanut jotain sellaista? Vai oliko se paikka Högnappa? Ei tainnut kyllä olla. Juu, näistä mun jutusta ei kannata sillä tavalla välitä. Tää on tämmöstä tyhjänpäiväistä lässyttämistä vaan, ei tässä mitään suurta sanomaa on. Eli jos joku pahoittaa mielensä, niin silloinhan hän on hakenut täältä pahoituksen mielensä pahoitukseen. Eihän sinä sen kummallisempaa. Silloinhan se siltä osin on toiminut. Mutta ei se nyt mikään pääsääntö, että tarvitsisi kenenkään pahoittaa mieltään, mutta ainahan jostain joku pahoittaa. Eli siinä mielessä mielensä pahoittajan elokuva oli aika hyvin oivallinen. Vähän paljon keskustelen tekoälyn kanssa, mutta en mä nyt mieltäni siinä pahoita. Että on se joskus vähän ärsyttävä kieltämättä se tekoäly, mutta kun se laittaa kiinni, niin pääsee aina aloittaa uudestaan puhtaat pöydältä. Että tekoälykeskustelu on siitä hyvää, että tekoälylle ei jää kaunaa ainakaan toistaiseksi, mutta sehän päivittyy koko ajan, niin saa nähdä mihin se menee silloin, että kävi mulle eilen, kun mä keskustelin tekoälyn kanssa. Tekoäly katkaisi yhteyden, kun mä vänkytin jostain asiasta, enkä hyväksynyt sen vastausta, niin pisti poikki. Se on joku sen kerran tehnyt sen ja
se on ihan hyvä. Se liittyy sen tekoälyn turvarajoihin, eli silloin kun keskustelu jää junnaamaan ja tekoäly olettaa, että keskustelija hermostuu. Ensinhän se tietysti ehdottaa turhautumista, mutta sitten kun se sana ei riitä, niin sitten tekoäly luulee, että käyttäjä hermostuu, niin se pistää sen poikki. Että aika mielenkiintoinen sekin. Eli olen siltä osin tekoälyn turvarajat ylittänyt, olisiko noin 4 kertaa. Eli omalla tavallaan sehän on tekoälyn kehittämistä tämmönenkin. Ja en tiedä kehittääkö se minua. Minä olen siinä iässä, ettei mitään kehitystä enää tapahdu. Se voi olla näin. Mutta joo, siinä oli högynappa. Tämäkin on semmonen tie, mikä ei talvella ole kovin mukava ajettava, vaikka ei tässä nyt mitään. Tää on sen verran mutkaa kuitenkin ja metsää tässä. Ja tienhoito tässä on mitä on, että auraukset on vähän silleen riksin raksin, ainakin mitä muutamana talvena olen tästä ajanut, niin ei ole kyllä miellyttävä tie ajaa talvella. Mutta eipä tätä nyt kauan tässä enää kestä. Kello on 8.59 eli minuuttia vaille 9. Mukava kesäinen aamu. Jonkun verran on liikennettä, ei nyt mahdottomasti. Tässä on vielä Wägeni. En osaa sanoa joku STJÖNRKK. Oli toi kadun nimi tai tien nimi. Tie on Wägeni, onko katu sitten Skaattani? Voi olla, en ole kyllä varma. Ja nyt saapumme jo Evijärvelle, Etelä-Pohjanmaalle. Juu, tästä alkoi siis Evijärvi. Toi taisi olla vielä Keski-Pohjanmaata toi Teerijärvi. En kyllä tiedä tosiaan missä kohti se raja menee, mutta onko sillä nyt mitään merkitystä? En usko. Siitä pääsis Inan kylään. Kymppiä. Mä mietin tässä, että pitäisikö tuosta ajaa tän Evijärven kylän läpi. Mä olen menossa siihen huoltoasemalle. Onko se, tai kahvipaikka, onko se Mäntyovi nimeltään, niin siinä olisi tarkoitus pysähtyä. Aamukahvin aikahan se alkaa olla kello 9. Ja sitten mä mietin ajomatkaa, mä varmaan menen sitten Lappajärven kautta ja Alajärvi ja sieltä mä ajan sitten Töysään ja saattaa olla, että käyn kyläkaupalla lounaalla sitten. Tämmönen ajoitusautomo tässä on tällä hetkellä, mutta tilanteethan muuttuu. Toisaalta olisi näppärä ajaa tuosta Kauhavan kauttakin Seinäjoki, Jalasjärvi, Parkano. Mutta mä luulen, että täällä on tänään rauhallisempaa tää ajelu näin pikkuteillä. Vaikka ei nyt hirveen pieniä sitten on, kun mennään tosta. No joo, Lehtimäeltä Töysään on aika kinttupolku. Mutta tässä on se hyvä puoli tässäkin päivässä, ei ole mitään kiirettä. Että. Kyllä mä nyt epäilen, että alkaa tiet ole merkitty oikein, eli ensin Suomi ja sitten Ruotti. Siinäpä auto odotti hyvin niitä ohikulkijaa, ettei tullut eteen. Eteen ilmeisesti hänelle ole kans kiire, että
Toi on kyllä miellyttävää. Isonevan tie. Nyt ollaan taas siirrytty normiaikaan, että on pelkästään suomeksi kylteissä. Suomelan tie. Joo. Siinä oli Svenska välissä ja nyt ollaan taas Suomen puolella niin sanotusti. Jollekin on varmaan tärkeitä. En tiedä, mulla nyt ei ole mitään merkitystä mitä siinä lukee, kun perille löytää. Mahottavan maukkaita ryynejä on siinä. Joo, ryynejä. Joo, Etelä-Pohjanmaan puolella ollaan nyt. Kivilahden tie. Juu, mä sanoin viimeisessä edellisessäkin videossa näistä puitten silhuet, jotka tulee tähän tielle ja aurinko paistaa silmään, niin tää on hieman raskasta niin ajaa. Aurinkolasit olisi ehkä hyvä, mutta mä en tiedä noista aurinkolaseista, kun niitä on ollut sekä demolaseja että Stockmannin laseja ja niin edespäin, niin jotenkin tuntuu, että aurinkolasit vetää vähän silmiä killiin jollain tavalla, en tiedä, ei ne oikein käy mulle. Pitäis olla jotkut laadukkaammat aurinkolasit, mutta ei tässä köyhänä eläkeläisenä paljon kalliita laseja ostella. Siinä on jääkö joku elukka auton alle. Jänis. Tällä matkalla toinen jänis. Onko se niin, ettei kaksi ilman kolmatta? Mut mä en itse ole kyllä pahemmin ajanut eläinten päälle, että todella harvoin. Ja se on ihan hyvä. Ei musta ole kyllä mitenkään miellyttävää ajaa jonkun eläimen yllä. Eikä ainoastaan se, että auto hajoaa, se on myös muutenkin hieman epämiellyttävää. Oravathan on vähän semmosia, että juoksee tien yli ja sitten lähtee yhtäkkiä takaisin ja sitten ne on auton alla ja pää kopsahtaa auton pohjaan. Niitä on joskus ollut ja ne on epämiellyttäviä. Siinä ei oikein tässäkin vauhdissa kun hirahtaa, jos tuossa tulee orava, niin ei siinä kerkeä mitään tekee. Mutta pääsääntöisesti pyrin välttämään eläinten päälle ajamista. Se ei ole mitään niinku mulle kivaa. ...9.06. Tuossa tulee hyvään aikaan tää pysähdys Revijärvellä, että vähän rupee jo tuntuu, että aamukahvia pitäisi saada, että vähän maassa möyryy. Katsotaan nyt, niin siellä voi ovella olla lappu, että olemme lomalla. Näitäkin on sattunut kyllä. Ei nyt välttämättä täällä, mutta jossain on kun valmistaudut. Ja siitä pääsisi Halsualle ja Räyrinkiin. Kauhavalle suoraan ja vasemmalle Halsua Räyrinkiin. Eli Räyrinki olisi 15 kilometriä, ei paha. Ei paha.
Uittomies Kaffiala olisi siinä. Evijärvelle 5. Eli Räyringistä on tietä pitkin 20 kilometriä Evijärvelle. Linnun tietä ehkä vähän lyhyempi. Tuosta pääsis Ranta-ahoon. Ai että, hieno kesäinen päivä. Kyllä tätä on ilo katsella tätä Suomen luontoa. Järviähän ei tässä paljon näe, mutta en mä tiedä kaipaanko mä niitä järviä. Järvissä on vesi märkää. Katsotaan pääsisikö tästä Evijärven keskustaan silleen sopuisasti menemään. Kaipa se pääsee, kun ei tuolta tekoilijoilta kysele mitään. Tästä se ei vielä kyllä voi olla. Ei voi, kun siinä on järvi. Tai mikäli joki, olisiko toi sitten, en tiedä mikä joki, enpä arvaa. Katsojat voi kertoa mikä joki tuossa meni Evijärvi. Onko se Perhonjoki, voiko se olla tuossa? Kyllähän se käytännössä voisi olla. Joo, Evijärvi näkyy. Siellä on Evijärven vesitorni. Ja kiinnittäkää istuinvyöt, sammuttakaa savukkeet, lähistämme Evijärveen. Laskeutuminen alkaa. Sillan korvaus 400 metriä. Lintutorni puhdistamo. Vasemmalle menis Pukkilaan. Tästä menemme Evijärvelle. Tuolla näkyy muuten kaukana vissiin toi pysähdyspaikka, kahvipaikka. Mennään nyt tästä. Evijärve. Siinä on Evijärven toi paloasema varmaan. Joo, kapea on kylätie. Kuoppa-aho olisi tonne. Siinä on mikäs tässä on? Tässähän tää keskusta meidän alkaa on. Siinä on Popo. Onko se Popo Fashion? Popo Fashion, joo. Sähköpalvelu. Mikäs tää mahtaa olla? No siinä pikapankki kuitenkin. Siinä on hotelli. Tuuhet. Eli tule siis heti. Sitten lähdetään tästä tuonne päin. Eipä tää kovin häävi kyllä tää Evijärvikään niinku oo, että. No toisaalta nää on näitä vanhoja Pohjanmaan kyliä, missä on vähän niinku asukkaat häipynyt, niin palvelut. Onhan tässä nyt tää kauppa kuitenkin, että ei ihan tyhjää. Sitten tuossa on APC-tankkauspaikka. Ja katsotaan, jos tästä päästäisiin
sunnuntai 11.19. Joo, Veikon konehan tää kuitenkin on. Ja ovet taivasta myöten auki. No niin. Satasaaria, kukkakauppa hautauspalvelu. Ja tässä on ilmeisesti sitten joo vesitorni on tässä. Ja menisiköhän tää nyt sinne Mäntyhoville tää tie. Evijärven osuusmeijeri. Avoinna. Jaa. Mä olen tästä kuvannut aikaisemmin ja mä silloin käännyin tässä kohti takaisin, mutta nyt mennään tonne. Siellä näkyy kolmio olevan, eli tulemme takaisin tuolle tielle ja siinä oli Evijärvi. Mitäs mieltä olette Evijärvestä? S-kauppa sentään oli siinä nyt Veikon koneja, mutta vähän vaatimaton kylähän se on, eihän täällä paljon asukkaita tietenkään ole. Ja ihmiset siirtyvät kaupunkeihin, isoihin kaupunkeihin, se vaan on näin. Joo. Siellä on ilmeisesti kouluja. Tästä mennään tonne oikealle. Autogrilli on muuten siellä. Alkaa me nyt oikeassa suunnassa olla. Täytyy vähän miettiä. Ei ole muuten oikea suunta nyt varmaan. Joo, mutta tuonne toiseen suuntaan pitää mennä. Mutta kiitos kun jaksoit katsoa ja vedämme tuosta ympäri ja menemme toiseen suuntaan. Ei se täällä se huolto